Hyvät kuulijat, Amerikka on saanut 45 presidentin. Ja Trump puheessaan kiinnitti paljon huomiota Amerikan sisäisiin asioihin. Ikävä, että tämä Trumpin virkaanastujaisjutun jälkeen niin Yleisradio jatkaa edelleen sitä Trumpin mustamaalaamista ja solvaamista. Ja eikös tämä nyt pitäisi olla selvä asia, kun Trump on laillisesti valittu Yhdysvaltain presidentiksi, miksi ihmeessä sitä Yleisradion pitää sitä solvata siellä enemmän toimittaa. Heidän toimintansa on täysin asenteellinen, kun heidän mielestään vaalitulos oli väärä. Ja amerikkalaiset valitsivat itselleen presidentin, mutta Yleisradiolla se ei kelpaa, vaan pitää hakea kaikki viat Trumpista. Ja se on hyvin asenteellinen. Yleisradion pitäisi muistaa, että Neuvostoliitto romahti yli 25 vuotta sitten jo. Tulisivat ne vähän sieltä pois jo neuvostoajasta maan pinnalle.